Mario. Se on uusi Super Mario-maailma. Kaikki on erilaista. Vettä on taivaalla, Mario. Laatikoita. Jossikorikoita. Luigi. Olin ollut putkimies 34 vuotta. Luuleksie? Minä oikeasti menen jonnekin sienivaltakuntaan, Luigi. Minä en. Mä trippaan ihan vitusti LSD:tä ja käyn huorissa! Ilman kondoomia! Mutta Mario, me olemme olleet sienivaltakunnassa. Et sinä ole, Luigi! Sulla on 7. tason aivosyöpä! Enkä mä edes tiedä, mitä se meinaa, mut se on paha! Tää on kaikki sun päässäs, Luigi! Osa sinun mielikuvitustasi! Sellaista paikkaa ei olekaan kuin sienivaltakunta! Olen putkimies! Oot elänyt mun katon alla! Ja mun toimeentuloilla! Jo vuosia, Luigi! Oot hyödytön paska, Luigi! Mutta mä tuen sua, koska oot mun veli! Mutta Mario, minä näin prinsessan! Hän on oikea! Se oli kuollut huore, Luigi! Mä heitin se sun sänkyyn, kun sä nukuit, Luigi! Oot ihan sienissä! Mutta Mario... Mario... Entä Toad? Luigi, se ei ollut puhuva sieni. Se oli mun kyrpä, Luigi. Mun kyrpä! Okei, sen takia se näytti sieneltä.